Hyvät ystävät, olen antanut perussuomalaisille ja politiikalle kaikkeni. Politiikka ei taas pysty antamaan minulle kaikkea. Päätökseni on puoluepoliittinen ja henkilökohtainen. Hyvät perussuomalaiset, teidän kanssanne ei ole helppoa joka päivä. Mielenkiintoista sen sijaan on joka päivä. Ymmärrätte kyllä, mitä minä tarkoitan. Olemme saaneet yhdessä paljon aikaan, ja Suomen poliittisesta historiasta ei löydy vastaavaa tositarinaa. Minä johdan, yhdessä tehdään, näin on mennyt, ja näin jatketaan. Perussuomalaiset. Minä valitsen Suomen ja työpäivän päätteeksi kodin. Toinen vaihtoehto, työpäivän jälkeen kampeaminen IKEA-kalustettuun Brysselin kämppään jäähopealle. Molemmat elämäntyylit tunnen ja olen tuntenut myös nahoissani. Päätös ei silti ollut helppo. Eurooppalainen uranäkymä ei minulle sellaisenaan enää toistu.